Ja mitäkö täällä tapahtuu? Täällä on sellainen juttu, että tuollainen pieni NS-oja, joka pitäisi ylittää. Meidän pitää päästä tonne suoraan toiselle puolelle. Mikko, no. Mihin se otat tossa? Se ei siinä, kun siinä eessä pääsee. Kuinka kauan? Onko hyvä maa kävellä? Oh, itse asiassa joo. No hyvä. Ja mistä? No tästä vaan, tästä on varmaan helpoin. Ei oo hirveen syvän näköistä. Tää tähän nopeasti, mä paljain varmaan. Tuosta vaan lähdetään. Mitäpäs näin tekisi? Isänmaansa puolesta. Päästäkseen seuraavalle rastille? Ui perttekä, meinaa vähän upota ite tänne. Tuo kuusi tulee justiin kuvakulma eteen, voitko vähän kiertää? Ei mene niitä koivuja kohden. Vähän kupparella asti nyt tähän. Tulee kukaan syöko? Op! Sinne meni rengas. Ai perse! Oliko syvä? Tehdään siitä kun riuut yli. Tulkaa sitten nopeasti, mulla oli lämmintä vaatteita. Ai ei oo mukana? Vai pää? No joo, me tullaan.